Haluatko vaihtaa imurin moduulin? Näiden ohjeiden avulla saat sen korjattua hetkessä. Mitä tarvitset? Ruuvimaisselin, pihdit ja uuden moduulin. Vaihe 1. Poista kotelo. Tämän imurin kotelo koostuu 2 osasta. Osat voidaan irrottaa avaamalla kaikki ruuvit. Irrota ensin yläosa. Irrota sitten alaosa. Varmista, että moduuli pysyy laitteessa. Vaihe 2. Irrota vanha moduuli. Moduulin poistamiseksi sinun on ensin irrotettava moottoriin ja johdinkelaan liitetyt kaapelit. Poista moottorin kotelo ja irrota kaapelit. Irrota sitten johdinkelaan liitetyt kaapelit. Nyt voit poistaa vanhan moduulin. Vaihe 3. Asenna uusi moduuli. Aseta uusi moduuli vanhan tilalle. Nyt voit käyttää pihtejä kaapeleiden liittämiseen oikeaan paikkaan. Vaihe 4. Asenna kotelo takaisin paikalleen. Asenna ensin kotelon alaosa takaisin paikalleen ja varmista, että moduuli on painettu tiukasti oikeaan asentoon. Kun asennat yläosan takaisin paikalleen, varmista, että virtapainikkeen tappi sopii oikein moduulin syvennykseen. Tämä estää vaurioita ja varmistaa, että painike toimii oikein. Kun kaikki on paikallaan, kiristä kaikki ruuvit tiukasti. Olet vaihtanut moduulin ja imuri on jälleen käyttövalmis.